Tervetuloa uuteen videoon, me ollaan ihan just Timo. Tänne me otetaan selvää, saako ABC:ltä, Nesteeltä vai Shelliltä parempaa palvelua ja tuotteita. Justiinsa näin. Palvelusta en kyllä tiedä, mutta testataan kaiken. Vittu! Wow! Kahvia! Testaanko ensin apsi? Kaikissa on huuttamaa ja kuppeja. Tämähän on niinku suomalainen menestystarina. Vittu, tää on kylmää jo. No vittu, niitä Päisänen. On haettu koko aamu. Miten ne lämpimänä voi pysyä? Hanki vaikka lämpiö tai joku. Mikä vittu on lämpiö? Kylmiö, mutta se on lämmin. Älä märise! Astu kahvista. Kaikki on tämmöstä litkua. Joo, tää on niinku vittu, tää on vitun pahaa. No kun se on kylmintä. Niin jo, mutta siksi mä vaan antaa sille minkäänlaista. Älä mieti sitä lämpötilaa. Mutta pakkohan se on. Se ei, on siinä se on vaan haettu kauiten aikaa sitten. Joo. Ei se ole ABC:n syy, että se... No on se muuten on, sen se syy, että se on kauempana meidän toimistosta. ABC haettiin Kirkkonummelta. Kirkkonummelta? Kirkko vittu. Hävetkää. Kyllähän nyt täytyy jumalata PK-seudulla olla lähempänä kuin Kirkkonummella. No on se Kirkkonummikin ihan hyvä paikka. Sieltä muun muassa kotoisin MC Rambo. Mitä se sinä tietää MC Rambosta? Kaiken. Sano yksen biisi. Kirkkonummi kattoo vittu taivasta. Meikä vetää pilveen laivassa. Hauskin tässä on se, että mä en oo varma, onko tuo MC-rampo. Tuo kuulostaa, että se voisi olla. Nesteellä on parasta kahvia. Paras! Ja mitä ei kannata tilata on ABC-kahvia, mutta mä voin sanoa, että mitä kannattaa tilata. Se on nimittäin meidän kanava. En mä tiedä, voinko mä väitellä sun kanssa, kun on musta maistuu aika lailla kaikki samalta, joten otetaan nyt neste. Kyllä, just näin. Eli neste ottaa ensimmäisen pisteen. Seuraavaksi eväsleipä. Eli ABC:llä siellä on kinkku, juusto, salaatti ja voi. On siellä, kato vähän kurkun poikasta. On pikku kurkun tuomassa siellä. Pikku moisturizer. Oh. No joo. Kuivahan tää on. Kuiva kuin mikä. No kaksi kurkkusivua ei pelasta tilannetta. Ei mitenkään. ABC ei vakuuttanut mua. Neste. Tomaatin siivu näkyy. Täällä on juusto, tomaatti, kurkku, salaatti. Eli makkaran sijasta täällä on tomaatti. Joo. On parempi. Tosi paljon parempi. Sitten meillä jää vielä shell. Ei. Mitä? Tää näyttää tosi mehukkaalta, muhkeelta, mutta kun sä avaat, niin ne paprikat on aseteltu tuohon reunalle. Tuo on sairasta. Vittu, mitä kusetusta! Tosi hyvä. Mitä vittua! Sun pitää syödä sillä toiselta puolelta, koska se on se oikee. Niin. Aloitan täältä. Onko se silti hyvä? On. Onko? On. No joo. Eikö? No. Ja mietitkö sä saisit ne paprikat vielä tuohon lisäksi? Shelli voittaa. Siis pakkataan mennä Shelliin. Mut anteeksi antamatonta tuo kuseettaminen. Sääs kattoo peiliä hänelle. Seuraavaksi testataan, et mistä saa parasta lehtipihviä. Ensimmäisenä ABC. I'm feeling romantic. Oho. Vielä toinen? Ei, kiitos. Tää on oikeesti ihan järkyttävää. Tää ei maistu ihan millekään. Ei vittu. Tähän tukehtuu. Tää on hengenvaarainen tuote. Tässä menee kaikki energiat, tiiätsä. Et koittaa pysyä hengissä. Riittää. Vittu. Neste. Jumalauta! Wow! Tosi hyvä. Ihan järkyttävää paska. Mä en tiedä, mitä toi kastike on, mutta se on no no. Viimeisenä Shellin. Bon appetit. Ai. Mä sanoin, että paras näistä ylivoimaisesti Neste. Haista nyt vittu. Se, siis se oli aina, joka oli lämmin. Tää on ihan järkyttävää tää kastike, mikä tässä on. Jokainen antaa äänensä, eli osoittaa parasta lehtipihviä. 3, 2, 1. Sellille piste. Kiitoksia. Fuck lehtipihvi. Fuck lehtipihvi. Hei, olitko kyllä liitelle? Mitä vittua sä tarkalleen ottaen teet? Liitetään takas kuviin. Mä oon sanonut silleen 5 vuotta, että koitetaan olla tekemättä pikkukakkosta, niin tässä sitä taas ollaan. Sä et ymmärrä, se tuntuu tässä nyt, mut sit kun siinä on joku sairas editti, niin sä oot tuttu, oi saatana! Seuraavaksi testataan hamburilaiset. Hamburgers! ABC. Aika hyvä. Ihan ok. Ei mitään ihmeellistä, mutta ei mitään niinku epäihmeellistä. Se on vähän tommonen, että tekee tehtävässä. No niin, seuraavana neste. On kyllä vittuu nestemäinen burger. Siis mitä vittua? Tää on ihan niinku Hesburgerin burger. Tää on lörtsy. Miks tää on tämä? Tää näyttää niinku miltä näyttää laastari alla. This is a disgrace. Tää on nestemäinen. Joo, vittu. Miks tonne ei mätkää? No kun niitten brändi on neste.
Shelli. Joo, tuo ulkomuoto on tähän asti ehkä niinku paras. Oh. No. Oh. Se on voittaja. Mm. Ihan ylivoimainen. Selkeä peli. Nousee päähän, nousee päähän. Mitä vittua? Ah, ei vittu, mulla sattuu päähän. Mitä vittu? Sä tänään overdosat videolla, niin onhan se ihan vitun noloa. Montako sormia? 2. Oikein. Jatketaan. Yes. Eli ekana me, no ihan ekana, ennen kuin mennään niinku haistelemaan. ABC:n kanisteri ei ole brändätty, Nesteen kanisteri ei ole brändätty, mutta Shellin kanisteri. Se on brändätty. Ja tosi hyvä värinä. Oh. Okei! Okay. Jotakin tänne on sekoitettu. Tää näyttää kuselta. Nää taas on kirkenny. Vittu, että muuten no, haisee nuo pensat. Haisee ihan vitusti. Tää video lähtee kohta ihan laukalle. Otetaanko vielä viimeinen sniff-test? Ai vittu, tuo on, tämä on vitun äkästä. Mitä? Tuo on pakko olla jotakin. Tää on jotakin. Kato! Mitä vittua? Kato! Nous karvat pystyyn. Kato! Äijällä tuli semmoisia karvoja tuolla Essiin, mitä et oo ikitäkään ikinä. No näytät siltä, että jos nää suutut ihmisille, niin nää muriset niille. Sitten vedä Shelli. Mutta kyllä tuo on paras. Oh, niinku eihän näitä kannata haistella. Ei vittu. Ne tuhoaa aivosoluja, mutta kyllä mä mieluiten näistä haistelisin Shelliä. Aivan ehdottomasti. Piste Shellille. Piste Shellille. Muistakaa rakkaat ihmiset, että bensan imppaaminen on vaarallista ja voi aiheuttaa aivoille hallaa, joten älkää ikinä tehkö sitä kotona, koulussa tai missä. Seuraavana servetit. ABC:n servetti. Tosi hyvän tuntonen, oh. Brändätty tosi kivasti. Seuraava, neste. Ah. No tää on kyllä tämmönen niinku halavinta paska. Siis tää on tämmöstä niinku kovaa kuivaa. Ei, tää on tosi karhia, oh. Järkyttävän näköinen. Tekee mieli vaan heittää roskiin. Ja viimeisenä Shelli. Nyt tulee mieleen se, että nää lähet käymään isän kanssa katsoa jääkiekkoa ja sitten nää saat hodarikiskalta tämmös. Nää on oikeesti, näissä on vähemmän väriaineita kuin näissä. Jos on valkoinen, niin ne on värjätty valkoisiksi. No siitä pikku respect. Mun mielestä nää on niin kuin jotenkin ekologisempia. Kyllä meillä on selkeä niin kuin voittaja. On. Se on ABC. Neste. Ha? Kuha pittuli. ABC. Seuraavaksi käsipaperi. ABC. Looks like this. Kyllä tähän käy kuivaa. Kyllä tää, mutta tarvii, tiedätkö, tarvii useamman näin. Tarvii 2. Nesteellä on tämmönen rulla, että sä vejät sitä. Niin tästähän saa just sopivan määrän. Ja kyllä mä tähän jotenkin niistäsin mieluummin. Shellillä ei oo käsipaperia, vaan se käsipyyhe, mitä vejetään näin. Se silleen vrrp, vrrp, ja sit se jää jummiin. Ja sit jossakin vaiheessa sen tulee hauskaa väriviivoa, että se on lopussa. Mihin sä kuivaisit mieluuten kädet? Tää teline, tää teline. Kyllä mä sanon, että se on se teline. Siinä on fiilistä, siinä on hyvä ääni, kun sä vejät sitä. Ja sitä saa just sopivan verran. Ja sit se on niinku hyvä semmonen exit soundi, kun lähet vessasta. Niin se vrrp, vetää sen samaan aikaan. Just näin. Maapallo kiittää. Maapallo kiittää, ja mä kiitän nyt Shellia siitä, joten Shellille pistää. Seuraavaksi tärkein vessapaperi. Hei, tämähän on rytyssä, eli tää on se, mistä vejetään siitä pikkureijasta sitä, tiedätkö? Tämähän on tympiä. En tiedä, mutta haluatko sä oli nähdä taikatempo? No, joo. Tästä tämmönen pallo. Näin, niin kyllä puhalat siihen, niin se niinku häviää. Ei hävinnyt vielä. Mut kato tarkkaan, nyt se häviää. Puhala. Miten nää oot olla noin dumb ass? Hei, tää on normirulla, tää on normirulla, tää on normirulla, Olli. Tää ei oo normirulla, tää on se iso rulla, jossa se tulee silleen roikkuu näin. Ja se on se hirveen kokoinen, sun pitää tää varovasti näin. Ja sit sä vähän etit, että missä se on se leikkaus. Niin, sä työnnät sen käjeen sinne syvälle ja viet sieltä sen paperi, tiedätkö näin? Aivan. Eli tääkin on ihan perseestä. Mennäänkö tää vahingossa perseeseen? On kysymys. Sä nähtää sinne työnnä. Sä niinku pyyhit sen suuaukon. Mä puhun suuaukosta, kun me puhutaan persereijasta. No mutta kaikesta... pitää kokeilla nämä, eihän tässä saa mitään muuta. Tää on vitu hyvä. Eikö oo? Alpa tänne. Ei kun ikku elää annakkaan. Näyttää siltä, että se on tullut rullasta, ja rullahan on paras. Oh. ABC voittaa. Kyllä. Piste sille... ABC. Seuraavaksi kuunnellaan, miltä näillä huoltoasemilla kuulostaa. Eli ambienssi, tämmönen niinku taustahälinä. Joo, eli, joo, joo. Koska se tunnelmahan on tosi tärkeetä. Ensimmäisenä ABC.
Mä kuulen ainakin sen, että siellä hurisee tiedätkö, ne rasvakeittimet niin ja kaikki jo. Laitteet keittiössä. Semmoinen tekemisen meininki. Mm. On vähän turhan korkeita tommosia taajuuksia. Ei, mutta siis kun ihmiset syö, niin sehän tuo semmoisen fiilis, siellä on niinku porukkaa. Alkaa sattua ihan vitusti ottaa se bensa. Siis ihan vitumainen vihilasu tuli ottaa. Vittu, että sattuu! Mitä helvettiä? Anna se viien mukana. Älä taistele sitä vastaan. Fiilistele. Huomaat, kaikki näyttää vähän eriltä. Kaikki näyttää vähän kivemmältä, värikkäämmältä. Wow, hei, hei! Mä haluan vielä peräänkuuluttaa sitä, että älkää ikinä impatko bensaa, mutta jos impaatte, niin se on ihan sairas se fiilis. No niin, seuraavana Selli. On vetolaatikoita. Nyt on keittiö. Nyt on, ja tuollakin on toi rasvakeitin piipitys. Joo, piip, piip. Ei soi musiikki. Ei soi täälläkään. Hyvä ambienssi. Ei, joku vihelteli siellä. Joku viheltelee! Yes! Kessel! Sitten täällä on näköjään neste ja nesteen vessa. Aa. Mennään ensin neste. Mikä vittu tuo... Mikä tuo mikä tuo torvi? Hei, ei, ei vittu, mä poistin sen! Ei! Mitä vittu? Istu alas, täällä on äskettäin poistin. Onko? Onko tuo vauva? Ovi? Vai ovi? Siis se on ovi. Ovi! Neste! Rasvatkaa teidän ovet! Heittäkää nesteet sinne saranoihin! Jumalauta, ei teidän nimi voi olla neste ja teillä on kuivat ovet. Tuosta ovesta tulee niin paljon miinuspisteitä, että niinku hävettäisi olla neste. Jotenkin tosi levoton niinku, fiilis. Ei ole semmoinen, että pysähdytään, otetaan kahvia, käydään heittämään paskat pönttöön. Tässä on teikö, semmoinen, että vittu, meillä on hirviä kiire, teikö, mennään ja sitten kahvia. Ja sit mennään, tiedätkö? Joo. Täytyy olla tyhmin asia, mitä me ollaan videolla ikinä tehty. Meillä on tuottaja, joka on äänittänyt vittu, miltä kuulostaa. No niin, kuunnellaan neste vessa, koska tämähän on extra luontoääniä. Linnun laulu. Onhan toi niinku luonnon ääni, onhan se tosi kiva. No mutta se ovi vei multa niinku kaikki mahdollisuudet, että neste vois voittaa tätä skabaa mun mielestä. Mm. Mikä on sun mielestä paras? N, Y, T, nyt Shell. ABC. Kolme, kaksi, yksi, ABC! Niin kuin varmaan arvaatte, seuraavana meillä testataan ilmaa. ABC:n paine ilma. Mä korjaan sen verran, että tää on tyhmiä juttu, mitä mä oon ikinä tehnyt. Raikas. Aika fresh. Aika fresh. Joo. Sitten neste. Tunkkane. Joo, vähän tunkkasempi. Vähän tunkahtava. Oikeesti. Näissä on ero. Niin joo. Näissä on selvä ero. Neste on jotenkin tommonen limainen mesta. On vähän jännä. Selli. Aika hyvä. Aika hyvä. Aika hyvä. Mä en tiedä, menisikö tuo Apsille vai Shellille. Tämähän on paras tapa testata tää. On. Koska et nää muista, miltä ilma haisee tai tuntuu sun kasvoilla, et jos tietysti. Sä käyt eri huoltoasemilla. Et tietenkään. Mm. Tähän saa nyt eri perspektiivi. Mä sanoisin, että no yhtä aikaa. Okei. Okay. NYT nyt. Shell. Okei. Unikki rinkeli. ABC. Hyvä koko. On. Siis toi ABC:n toi niinku logon, toi peukku, näyttää siltä, että sillä on yksi sormi liikaa. Koska kaikissa sarjakuvissa piirretään silleen, että on niinku neljä sormea. Et yksi peukku ja kolme näitä. Nähän näytät peukku aina näin päin. Näet voi näyttää sitä niinku ABC:n peukku. Sun pitää näyttää se tälle. Ah, onko tää niinku liftauspeukku? Oh. Ei! Mitä? Vittu, mitä? Seuraavana neste! Okei, se et sä näet tän läpi, niin auttaa kassalla tietämään, että siellä on se munkki. Ei, kuiva. Ai. Ei. Miks tää on näin kuiva? Kaikki on vähän erilaisia. Helmin on niinku näitten kahden välimuoto. Niin on. Mm. Näyttää pehmeältä. Oh yeah. Give me that shit. Oh wow wow wow! Diska, ai. Kato, tää on niinku tempurpatia. Joo! Mmm, oi vi. Tää on ihan selvä peli. Jälleen kerran Shellille piste. Mm. Ja niin kuin näette pistetaulukosta, Shelli vei tän ihan ylivoimaisesti. Eli jos haluatte pysähtyä parhaimmalla huoltoasemalla, se on
virallisesti Shell.